Tässä nyt tulevat ensimmäiset 10 uutiset. Hyvää iltaa. Hallituksen on viimeistään ensi torstaina saatava ensi vuoden budjettiesitys valmiiksi. Näin sanoi valtiovarainministeri Ahti Pekkala 10 uutisille tänään. Tämä päivä ei vienyt budjettivalmisteluja eteenpäin. Saa mennä. Oletteko lopettanut? Toiset menee. Saatte sitten valmiiksi? Saatte. Tällaista menemistä ja tulemista budjettivalmistelut ovat olleet nyt 6 päivän aikana. Vastakkain seisovat lähinnä kansandemokraatit ja keskustapuolue. Valtiovarainministeri Ahti Pekkalalla ei totisesti ole ollut paljon aihetta iloon. Menopuolella on sopimatta vielä asioita 1,5 verran. Työllisyys- ja asuntomäärärahat sekä perhepolitiikka ovat päällimmäisinä. Myös kehitysapu on auki. Kaiken kaikkiaan saattoi hallitus tänään kokouksessaan vain todeta, että rahoitusvaje on 1,6 miljardia markkaa. Voidaan siis kysyä, kestääkö kaavailtu loppusumma 64,5 miljardia. Loppusummaan ei ole tullut vielä lopullisesti hyväksyttyjä menoja kovin paljon lisää. Hyväksyttyjen menojen määrä on vielä pieni. Pekkalan johtama 4 ministerin työryhmä jatkaa nyt valmistelutöitä 2 päivän ajan. Hän on kuitenkin sitä mieltä, että tuloksiin on päästävä, kun hallitus seuraavan kerran kokoontuu torstaina. Aika loppuu. Budjetti on saatava perjantaina ehdottomasti kirjapainoon ja hallituksen on tehtävä ratkaisunsa torstain kuluessa. Budjetin parissa hikoilevalla hallituksella on huolta myös teollisuuden kilpailukyvystä. Keskimäärin 150 miljoonaa markkaa lasketaan teollisuudelle saatavan mitoittamalla työeläkemaksu toisin kuin ennen. 10 uutisten saamien tietojen mukaan ensi vuoden taso olisi 12,5%. Nythän se on 13,3%. Budjetin tekijät kaavailevat myös yksityishenkilöiden velan koron vähennysoikeuden rajoittamista. Tuolla toimella optimistisimmat arvioivat saataisiin asteittain toteutettuna kasaan 900 miljoonaa. Onpa hallituksessa keskusteltu myös siitä, että uudet veroasteikot saatettaisiin voimaan jo heti ensi vuoden alusta. 1,6 miljardin vaje olisi siis kurottava umpeen joko veronkorotuksin tai lainalla, koti- tai ulkomaisella. Vajaa miljardi saataisiin kootuksi esimerkiksi korottamalla liikevaihtoveroa 1 prosenttiyksiköllä. Tätäkin on väläytelty. Imatran Voima on haudannut suunnitelmansa rakentaa yhdessä Neuvostoliiton kanssa ydinvoimalan Libyaan. Näin kerrotaan 10 uutisille. Imatran Voiman piti toimia alihankkijana ydinvoimahankkeessa, joka on herättänyt kansainvälistäkin huomiota. Toimitusjohtaja Kalevi Numminen vahvistaa, että tarjoukset eivät enää ole voimassa. Koko hanke on haudattu, sanoo Numminen. Libya aikoo rakentaa ydinvoimalan Sirtinlahden rannalle. Valmetin tervehdyttäminen on muuttunut arvovaltataisteluksi. Siinä ovat vastakkain yhtiön johtokunnan puheenjohtaja ministeri Olavi J. Mattila sekä kauppa- ja teollisuusministeriön kansliapäällikkö Bror Wahlroos. Tämän oven takana sijaitsee Valmetin hallintoneuvoston ja johtokunnan kokoushuone. Spekulaatiot johtokunnan puheenjohtajan ministeri Olavi J. Mattilan aseman horjumisesta antoivat olettaa, että hallintoneuvosto tekee tänään kovia päätöksiä. Kokouksessa tiedettiin olevan esillä myös yhtiön saneerausohjelma. Hallintoneuvoston varapuheenjohtaja ministeri Eino Uusitalo kiirehti ensimmäisenä kommentoimaan kokousasioita. Hänen keskeisin sanomansa oli: ja pitääkö vielä kerralleen toistaa se seikka, että nyt on hyvin tärkeää, että annetaan Valmetin johdolle työrauha. Monta kertaa ehtivät hissin ovet avautua ennen kuin hallintoneuvoston puheenjohtaja Veikko Helle astui tentattavaksi. Ja näin Helle vastasi ministeri Mattilan tämän hetken asemaa koskevaan kysymykseen. Ei Valmetin hallintoneuvosto ole tämän kysymyksen eteen virallisesti joutunut. Me edellytämme, että aloite tätä tarkoittavassa asiassa tulee sitten omistajan taholta, ja sitähän edustaa nyt nimenomaan sitä kauppa- ja teollisuusministeriö ja ministeri. Ministeri Olavi J. Mattila totesi hetki sitten 10 uutisille, että tiedot hänen eroamisestaan Valmetista eivät pidä paikkaansa. Mattila sanoi, että kyllä kai minä itse tietäisin, jos eroaisin. Niiden ihmisten asemaa, jotka asuvat puutteellisesti, voidaan pääministeri Mauno Koiviston mielestä parantaa vain, jos asuntolainojen verovähennysetua rohkeasti leikataan.
Koiviston mukaan asuntolainojen korkojen vähennys verotuksessa kasvattaa asumisen eroja kyseenalaisella tavalla. Pääministeri Koivisto puhui asuntokonferenssissa, joka tänään avattiin Helsingissä. Esillä oli erityisesti nuorten perheiden asuminen. Kun asuntopolitiikan asiantuntijat ja korkeimmat päättäjät pitivät konferenssiaan Finlandia-talolla, oli suomalaisen asuntosäästämisen sankaripari päiväkävelyllä Kuopuksensa kanssa. Olli ja Arja Saarela, koneteknikko ja merkantti, 3 lasta. 3 vuoden jokaisena kuukautena säästetty 1500 markkaa, nyt koossa 50 000 ja ensimmäisen oman asunnon osto edessä. Miten on mennyt? No ruoka on pakollinen ja asunto on pakollinen, mutta niissä tingitään kaikessa, missä suinkin pystytään. Asuntokonferenssissa todettiin kuin yhdestä suusta nykyinen tilanne nurinkuriseksi. Nuori lapsiperhe joutuu asumaan ahtaimmin ja kalleimmin. Lasten aikanaan lennettyä pesästä mittaillaan sitten kodin avaraa parkettilattiaa ilman velkahuolia. Mitä voidaan tehdä? En tiedä, voivatko pankit tehdä nyt tämän enempää kuin mitä tällä hetkellä tekevät. Mehän olemme, Suomen Pankki on yhdessä pankkien kanssa laatinut tällaisia henkilöluottoja koskevat ohjeet. Niissähän määritellään tämänhetkisissä ohjeissa, että ensiasunnon säästäjän osalta vaaditaan etukäteissäästämistä 25%. Keskuspankin horisontista Kullberg ennakoi tulevaisuutta näin. Oma rahoitusosuus ja korko säilyvät vähintäänkin nykyisenlaisina. Sen sijaan lainojen takaisinmaksuaikojen Kullberg ennustaa pitenevän pankkien välisen kilpailun myötä. Asuntohallituksen pääjohtaja Pekka Alanen sanoi tänään suoraan, että ilman nykyisen suuruista omarahoitusosuutta kynnys ensimmäiseen omistusasuntoon entisestään kasvaa. Ainoana keinona tilanteen korjaamiseksi Alanen pitää valtion tuen tuntuvaa lisäämistä. Kun pääministerin puheista sai kuvan, että tuen lisäämistä saattaa joutua odottelemaan pitkäänkin, lienee Olli Saarelan malli käyttökelpoisin. Ei mitään. Puolustusvoimien uusin meriase, taisteluvene 80, luovutettiin tänään merivoimille. Alus sai kasteessa nimen Helsinki. Parisen viikkoa sitten otetuissa koeajokuvissa alus purjehtii vielä Wärtsilän telakan lipun alla. Yhtiön Helsingin telakalla rakennettu taisteluvene on kokonaisuudessaan alumiinirakenteinen. Suunnittelussa on tähdätty aluksen käyttöön saaristo-olosuhteissa. Aluksen huippunopeus on 30 solmua. Helsinki-laivan kotisatamana tulee olemaan Turun laivastoasema. Iranin hengellinen johtaja Ajatollah Khomeini on ensimmäistä kertaa ottanut kantaa maassa pitkään jatkuneisiin teloituksiin. Khomeini kehoitti tänään Iranin hallitusta pehmentämään toimiaan oppositiota vastaan. Vasta presidentin ja pääministerin kuolema viime sunnuntain pommiattentaatissa sai Khomeinin puuttumaan asioihin. Entisen presidentin Bani Sadran vallasta syöksymisen jälkeen on Iranissa teloitettu 600 ihmistä, tuhansia on suljettu vankiloihin. Islamilaisen papiston valta on viime kuukausien aikana kärsinyt verisistä attentaateista. Hallitus on vastannut tähän teloituksia lisäämällä. Tilanne muistuttaa paljolti aikaa ennen shahin kukistumista, kuitenkin sillä erolla, että hallituksen kaatuminen nyt aiheuttaisi todennäköisesti sisällissodan. Pystyykö Ajatollah Khomeini tässä vaiheessa muuttamaan kehityksen suuntaa, on epävarmaa. Toissapäivänä attentaatissa kuolleen pääministeri Mohammed Bahonarin tilalle on tänään nimitetty tähänastinen sisäministeri Mohammed Reza Ghani. Etelä-Afrikka ilmoittaa surmanneensa neuvostoliittolaisia sotilaita Angolaan tekemänsä hyökkäyksen aikana. Samoin se ilmoittaa ottaneensa 1 neuvostoliittolaisen vangin. Yhdysvallat käytti eilen veto-oikeuttaan YK:n turvallisuusneuvoston istunnossa, jossa vaadittiin Etelä-Afrikkaa heti vetämään joukkonsa Angolasta. Yhdysvallat perusteli vetoaan sillä, ettei Etelä-Afrikkaa voi yksin syyttää yhteenotosta. Suurlähettiläs Charles Liechtensteinin mukaan Angolassa olevat kuubalaisjoukot ja Neuvostoliiton asetoimitukset Namibian tisseille lietsovat väkivaltaa ja räjähdysalttiutta alueella. Äänestys merkitsi samalla avointa ristiriitaa Yhdysvaltojen ja muiden länsimaiden välillä. Ranska, Irlanti, Espanja ja Japani äänestivät näitä päätöslauselmaehdotuksen puolesta ja Englanti pidättyi äänestämästä. Tämä voi aiheuttaa vakavan takaiskun länsimaiden yhteistyölle Namibian kysymyksen ratkaisemiseksi.
Mikkelin läänin maakuntaliitto on ryhtymässä toimiin, jotta läänin alueelle saadaan selluloose- ja paperitehdas. Maakuntaliiton lähetystö esittelee Metsä Savoniaksi ristityn hankkeensa huomenna Helsingissä Metsäliittoyhtymän korkeimmalle johdolle. Mikkelin läänin maakuntaliitto katsoo omalta osaltaan, että aika on kypsä metsäteollisuuden laajennustoimille Etelä-Savossa. Jyväskylän kaupunginhallitus päätti tänään keskeyttää uuden paloaseman rakennustyöt. Talon piti maksaa hieman yli 3 miljoonaa markkaa, mutta todelliset kustannukset ovat yli 11 miljoonaa markkaa. Rahat ovat lopussa ja nyt etsitään syyllisiä. Rovaniemellä on tänään ryhdytty rakentamaan uutta lennonvarmistuskeskusta. Tämä merkitsee sitä, että Pohjois-Suomen lentoturvallisuus paranee huomattavasti. Koko Pohjois-Suomen lentoturvallisuutta valvova uusi lennonvarmistuskeskus valmistuu Rovaniemelle 2 vuoden kuluttua. Laitos valmistuu parhaiksi aikaan, jolloin nykyinen lennonvarmistuskalusto on vanhentumassa. Koko Pohjois-Suomen lentoturvallisuus niin ratkaisevasti paranee vuonna 1983, kun saadaan nämä uudet laitteet käyttöön. Paitsi alueellinen lennonvarmistus ajanmukaistuu ja tehostuu, samalla myös Rovaniemen lähilennonjohto. Tämä yli 14 miljoonaa markkaa maksava lennonvarmistuskeskus on toinen Suomessa. Etelä-Suomen ilmatilaa valvotaan Tampereelta, jonka lennonvarmistuslaitteisto on uusittu vastikään. Uusi lauttalinja avattanee Kaskisista Gävleen ensi keväänä. Hankkeen takana on Folkline-varustamo, joka piti asiasta perustavan kokouksen tänään Närpiössä. Tänään päättyi myös yhtiön osakemerkintä. Tavoitteena oli 5 miljoonaa markkaa, joka ei kuitenkaan täysin toteutunut. Järvistä on tullut arvokkaita tietopankkeja. Uusien menetelmien avulla tutkijat pystyvät paljastamaan järvien pohjakerroksista monenlaisia tapahtumia. Tämän tieteenalan näkymiä pohtii Kolilla kansainvälinen paleolimnologien kokous. Nämä tutkijat etsivät tietoa järvien pohjasta. Heidän tehtävänään on tutkia sekä järvien luonnollista kehitystä että ihmisen aikaansaamia muutoksia vesistössä. Uusien menetelmien ansiosta tämä tieteenala on osoittautunut verrattomaksi historiankirjaksi. Järjet ovat taltioneet vuoden tarkkuudella jopa maailman politiikkaa. Laaja suomalainen tutkimus nimittäin todistaa, että kylmän sodan atomibombikokeet jättivät merkkinsä Liperiläisen lammen pohjakerrokseen. Toinen esillä oleva tutkimus on taas antanut historiankirjoihin täysin uutta tietoa itäsuomalaisen kylän elämänmenosta. Sama tutkimus todistaa ihmisen ennenkin pilanneen elinympäristöään. Järven pohjakerrostumosta on nimittäin löytynyt merkki hampun liotuksen aiheuttamasta tuhosta 400 vuotta sitten. Vaikka paleolimnologia keskittyykin menneen tutkimiseen, on sillä merkitystä toki tulevaisuudelle. Paljastuneet virheet voitaisiin tutkijoiden mielestä käyttää opiksi ja hyödyksi, esimerkiksi tämän päivän ympäristön suojelussa. Jalkapalloilun SM-karsintasarjassa Kuopion Elo on voittanut Sepsi 78 Seinäjoelta maalein 2-1. Vain 45 minuuttia on aikaa Canada Cupin ensimmäisen ottelun alkamiseen. Edmontonin hallissa kohtaavat tuolloin Ruotsi USA ja heti perään Suomi Kanada. Me tavoitimme hetki sitten valmentaja Kalvi Nummisen, mitkä ovat joukkueen mielipiteet ja mielialat. Henki on ollut meillä erittäin hyvä ja kaikki me tulemme pistämään peliin tänään, että saadaan mahdollisimman hyvä otteluaika. Minkälainen vastustaja Kanada tänä vuonna on? Minä henkilökohtaisesti en ole näin kovaa kanadalaista ryhmää koskaan aikaisemmin tavannut. Kuinka Suomelle käy tässä ottelussa tänä iltana? Kyllä me kovasti ollaan siinä uskossa, että me päästään erittäin tiukkaan ja tasaiseen otteluun. Ja sää näyttää selkeältä suurimmassa osassa maata. Maan kaakkoisosissa esiintyy paikoin sadekuuroja, muuten heikkoa tuulta, puolipilvistä tai pilvistä. Muualla maassa on heikkoa tuulta, vaihtelevaa pilvisyyttä ja poutaa. Eteläosissa paikoin aamusumua. Päivälämpötilat ovat Länsi-Suomessa noin 16 astetta, Itä-Suomessa 14 astetta ja Pohjois-Suomessa noin 12 asteen paikkeilla.